Ollaanko me valmiita? Joo. Vielä meininki? Hyvä meininki, eiks vaan? Howdy howdy! Taas ollaan täällä Tusmon videoblogin äärellä ja tällä kertaa me ollaan vuorossa bändiklubissa. Ja bändiklubiin vetää loistavaa lauluopettajamme, popjatsa lauluopettaja Pekka Kurki. Ja ketäs meillä on täällä tänään? Mikäs sun nimi on? Otso. Otso. Sitten meillä on... Reetta. Reetta. Akseli. Sitten... Paloma. Joo, ja sitten... Andrei. Bändiklubi. Tämmönen perus rock-poppibändi, eikö totta? Joo. Kosketinsoittimia. Joo. Rumpuja. Kitaraa. Onks kitaraa? Ei. Kitara jo. Basso. Basso. Mistä on lähtenyt bändiklubin ajatus? No, tää on lähtenyt siitä, että tänne opistolle oli vähän niin kuin tarvetta saada tämmönen ihan matalan kynnyksen bändi, mihin kuka tahansa periaatteessa voisi tulla soittamaan. Ettei ole mitään taitotasolla mitään merkitystä. Niin siitä se on sitten lähtenyt, mutta sitten tää onkin jännästi jotenkin sama porukka jäänyt tähän ja tää on niin kuin rakentunut sitten tosi, tosi hienoksi bändiksi tässä sitten niin muutaman vuoden aikana. Että kyllä. Että taitaa olla alkuperäisjäseniä Otso ja Andrei. Ja sitten nyt tässä on vähän porukka vaihtunut sitten pikkuhiljaa, mutta kuitenkin on pysynyt niin kuin jotenkin se sama porukka tässä. Joo. Nimenomaan tää on hioutunut. Onko tämä kolmas vuosi vai muistatteko sitten muuta? Kolmas vuosi ehkä, joo, joo. No minkälaista ohjelmistoa te soitatte? Saatteko te itse valita biisit? Mitä? Joo. Vai Pekka aina sanoo, että tätä soitetaan nyt? No joskus se sanoo. Joskus se sanoo. Joskus me voidaan. No. Kertokaa, mitä biisejä teillä on? Coldplay, Skyfall Stars. Joo, onko muuta? Ghostbusters. Ghostbusters. Joo. Ah. Sitten Come Together Beatlesiltä. Ja Mamma Mia. Mamma Mia. Sitten me ollaan soitettu Anna Abreu Vannana. Okei. Okay. Niin edellisenä vuonna, joo. Sitten me ollaan soitettu... Sitten me ollaan soitettu Älä droppaa mun tunnelmaa. Niin sitä on tänä vuonna soitettu. Soitettu The Fox. Ja sitten ihan silloin ensimmäisenä aikoina niin sit soitettiin se Elastisen Robinin se Vahva tai se. Joo, se. Viime vuonna. Niin, teillä on ihan siis, otatte suurin piirtein Yle X-listalta biisejä. Joo. Mahtava meininki. Onko teillä räppäri? Kuka teillä räppää? Jee, laulaako muut kuin Reetta? Pekka vähän auttaa välillä. Ja Paloma laulaa. Paloma laulaa. Jee, jee, jee. Hyvä. Hei, onko teillä minkälaisia esiintymisiä ollut tai tulossa? No, ensi kuussa tulee toinen päivä Skansissa, meillä on Pekka. Skansissa? Okei. Okay. Ihan vuoden lopussa. Niin on aina se Band Explosion-konsertti sitten. Joo. Lukuvuoden loppuun niin täräytetään aina tuolla konserttisalissa sitten. Just joo. No niin, onks esiintymiset jännittäviä? Vähäsen. Vähäsen? Joo. Ihan vähän vaan. Niin just. Mitäs vielä? Tuleeks Pekalla mieleen jotain? En mä tiedä. Mun mielestä tää on ollut mahtava juttu ja tosi kiva ollut vetää tätä bändiä. Että rohkeasti vaan sit muutkin mukaan, ketkä haluaa tulla, että tänne mahtuu kyllä lisää porukkaa, vaikka tää on kyllä ihan sopiva määrä ollut nytkin, mutta vielä lisää mahtuu, että meillä on kaksi kosketinsoittajaa, mutta kitaristi ei ole ollenkaan. Ja... Joo, kitaristi ei tarvittu. Viime vuonna oli kaksi basistia ja se toimi kans ihan hyvin, ettei siinäkään ollut mitään. Okei, kaksi bassoa toimii. Meillä oli kolme rumpalia oli ekana vuonna. Se mikä tässä on mun mielestä mahtavaa, niin on tämmöstä nuorta poppoota, että yleensä meillä on semmosia jo niin kuin kypsiä teinejä, mutta te olette vähän esiteinejä, eiks vaan? Vai ootteko te teinejä jo? Ei. Ei. Dating for life! Turun seuran musiikkiopisto on paras! Joi! Dab on kuollu. Pada pim pada pum! Paras bändi ikinä! Yeah!